Ei kun ei, se on molemmat. Vittu. Missä meidän kamat on? Missä viimeksi keikolla? Missä me oltiin viimeksi keikolla? Taisi olla muuten jengi. Onko se taas niin? Vittu! Koskaan sekään. No, mä hätään tämmönen. No, se on ihan kuin jääpaa. Passas Roopelle jotain Roomaa 10. päivä. Roomaanko? Kaikki tiedät. En mä tiedä, olisiko sulla ollut mitään tähän sanottavaa? Ei mitään, mitä paitsi lähdettiin käymään. Ai sit nyt lähdetään käymään. Just lähdettiin käymään. Just. Mitäs pojat teki, jos sulla Lähdettiin käymään. Kämppää mennyt altaan. Tarvittais nyt pikaisesti käteistä rahaa. Ei, me ei pystytä treenaamaan, me ei pystytä tekemään uusia biisejä eikä mitään. Tarvittais soittimet ja pelit ja... Niin. Eikä meillä oo kyllä kämppääkään. Herra johtaja. Eiks vakuutusta kunnossa? Ei, kun me mentiin sinne baariin ja sitten tää unohti soittaa sit sinne Pennialle. Joo, niin. Sampo oli just kiinni. Oikeesti niin, myynnit on ollut ihan surkeita. En mä oikein täydy miettiä oikein. Hei, me luvataan, että myynnit todellakin Jos julkaistaan joku hyvä sinkku tossa keväällä, hei. Sinkkudiin. Sinkkudiili, okei. Sinkkuun vastaan saadaan rahaa. Okei. Hyvä homma. Tosta, No niin, joo. Kiitos, herra johtaja. Kiitos. Kiitos. Somebody put something in my drink. Somebody. Another night out on the street. Stopping wrong, my usual scene. Why should I bleed? Finding something my favorite drink. I don't like anything colored me. That just stinks. It's not for me. It feels like Mitäs meillä nyt sitten, että... No ettei me vaan tuonne Muuramijärvelle oltais sattumassa menossa. Just joo, ketäs vittua sulla on täällä takahutarissa? Viikinki, Pelle. Napoleon palomies ja Napoleon. Just. Sata ongelmia sen kanssa. Nyt sillä eikä millään tietenkään. Ei, kun me otettiin tossa poikien kanssa miettimään, kun me ollaan nyt sen verran vedetty samalla outfitilla niinku lavashowta ja tälleen, et Joo. kokeillaan jotain uutta. Tää on nyt ihan kokeilu asteella tätä DVDtä varten, että Just joo. palautetta odottaa sitten ihmisiltä. Just. No niin pojat, nyt tuli sitten rahaa. Noniin. Nyt on Raha meni jo. Oho. Sinkkudiili. Sinkkudiili. Niin joku sinkku. Mitä varmaan tehdä? Raha on, saadaan varmaan uusia. Varataanko studio saman tien? Varataan studio, soitako Kipolle? Minä soitan Kipolle joo. Sinne. Noniin. Halo, Kippo. Moi, Laiho terve. Niin, me pitäis sinkku duunata. Pitäisikö? Joo, pannaan huomiseksi joo. 2 biisiä. 2. Ei me tarvita niin monta päivää. Pannaan reilusti 4 biisiä. 4 biisiä. 4 biisiä. Monta? 20. 16? 20. Parikymmentä. Parikymmentä pistetään joo. Huomiseksi. Noniin, kiva. Huomenna sit nähdään. Moi, joo. Ilmalla käydään tekee biisit. Käydään ilman. Joo, käydään. Jos me saadaan treenikämppä. No meillä on rahaa, me saadaan kämppä. No joo, totta. Mut sit pitäis niinku... Tehdään pari biisiä siinä. Ei vasta kuin Tänään pitäis vielä lähteä sinne studiolle. Olisiko sulla mitään riffejä? Pari rock. puolet meni kyllä jo. Ei mitään heavy-riffejä. Ei meni joo.
Iltaa. Tässä vierellä näette Kesselin valmistavan lumiteoksen luontaistuote-elokuvasta Keisarileikkaus. Kuten näette, Liukamäki ei oikein liukunut, mutta niin jos viikinki antaisi mulle vähän vaseliinia, niin sitten voitaisiin rasvata mäki. Hei, Koppelo on kiivennyt johonkin ufoon. Tästä ei saa hyvää suunnitelmaa kestellä mistään. Suolainen sauna. On kyllä löydyt. Tuo mieskehyjen temmelyskenttä. Kyllä mun alaston miesruumi, se on kaunis. Se on kaunista verrattavaa. Kyllä oli saunassa lämmintä. Kodonjärven jäällä.